Christer Schulz yleensä näissä yhteyksissä esittäydyn itseni alkoholistina. Ja oma missioni on ollut lähteä purkaa stigmaa tämän sairauden ympärillä, joka koskettaa meitä kaikkia, tai lähestulkoon kaikkia suomalaisia. Ja voisin myöskin niin kuin sanoa, että kyse on globaalista pandemiasta. Mulla on tavoitteena tänään käydä läpi teille ensin sairauskäsite ja sitten käydään vähän läpi, että mitä se tämä sairaus, alkoholismi tai päihderiippuvuus pitää sisällään, jonka jälkeen tarkastellaan, että mikä on tilanne tällä hetkellä Suomessa versus muissa Pohjoismaissa, ja sitten mä käyn läpi myöskin, että miten työpaikoilla voi toimia ja tunnistaa tämän sairauden. Ja tämä meidän webinaari on erityisesti tänään Ajatushautomo Recovery, joka tämän järjestää, niin ajatuksena on kohdistaa tämä työpaikoille. Ja sitten ihan lopuksi niin mä käyn läpi tämmöisen case Tetra Pakin, jossa kerrotaan ihan konkreettisesti, että kuinka paljon rahaa säästyi Tetra Pakilla, kun heillä oli toimiva päihdeongelma. Mutta tosiaan tervetuloa kaikille tänne paikan päälle, ja mä aloitan kertomalla itsestäni, että mun nimi on tosiaan Christer Schulz mä olen 48-vuotias yksinäinen salailun ammattilainen. Mulla on aika mielenkiintoinen työura, monen mielestä, omasta mielestäni se nyt on niin kuin mikä tahansa muu. Mulla on ihan normaali lapsuus niin kuin suurimmalla osalla alkoholisteja, tulen akateemisesta perheestä. Varhaisessa vaiheessa olen jo alkanut muodostamaan toimintamalleja, joilla olen lähtenyt hakemaan sittemmin avioeroperheen nuorempana lapsena Kuopuksena huomiota vanhemmiltani, ehkä erityisesti isältäni, hyvin tyypillinen tarina. Ensimmäiset huomion hakemiskeinot on ollut sitten urheilu. Ehkä habituksesta tänä päivänä ei enää uskoisi, mutta omaan useammassa lajissa SM-tason mitallit, niitä taisi olla 4 eri lajia. Ja sitten olen opiskellut ahkerasti kahdessa korkeakoulussa, jonka jälkeen matkaani siivitti kansainvälinen työura. Asunut 4 eri maassa ja sitten tehnyt kansainvälisen tosiaan uran pankkiirina. Ja siviiliammateista niin 3 viimeisintä on ollut, että on ollut pankkiriliikkeen tai rahoituslaitoksen toimitusjohtaja. Mutta kuitenkin tältä näyttää alkoholisti. Ja mä oon erityisesti halunnut kohdistaa tämän avun viemisen yrityksiin, koska se on tehokkain tapa vaikuttaa, ja koska olen itse hyvin tulosorientoitunut, niin aika lailla katson asioita myöskin EBITDAn kautta tämän inhimillisen säästön lisäksi. Mennään siihen päihderiippuvuuteen. Päihderiippuvuus on sairaus, mitä suurimmissa määrin. Diagnostisesti Amerikassa se on määritelty sairaudeksi jo vuonna 1956. Eli 3 vuoden kuluttua se viettää 70-vuotisjuhlaansa. Ja sitten yleinen tämmöinen harha-ajatus on, että ihmisellä on joku syy juoda. Hänellä on vain yksi syy juoda. Se syy on, että hän on pakotettu juomaan. Hän on riippuvainen. Mä käyn sitä riippuvuusmekanismia pikkusen läpi tässä seminaarin aikana, webinaarin aikana. Ei ole tarkoitus kuitenkaan puhua niinkään paljon lääketieteestä. Kuitenkin on mainittava, että palasin 2 viikkoa sitten Yhdysvalloista, jossa olin opiskelemassa, kurssittautumassa
maailman arvostetuimmassa yliopistossa, joka opettaa addiktiotietteitä, ja täytyy kyllä sanoa, että vähän surullista kyllä, niin meillä Suomessa ollaan aika paljon jäljessä näissä riippuvuuskysymyksissä, ja mä tulen näyttämään, miten hurjalta se näyttää tilastollisesti verrattuna esimerkiksi muihin Pohjoismaihin. Tosiaan syynä riippuvuuteen on, että se on sairaus, ja syynä juomiseen on se, että on riippuvainen. Ihminen, jolla ei ole riippuvuuspotentiaalia tai genetiikkaa lainkaan, niin ei tule riippuvaiseksi. Ja tämä yleensä hämmentää aika lailla, ja sen takia tämä keskustelu ja hämmennys siitä, että miksi sä et voi lopettaa, niin se tapahtuu yleensä ihmisten toimesta, jolla ei ole riippuvuusgenetiikkaa. Kun päihderiippuvuudessa niin juominen muuttuu todellakin pakonomaiseksi, ei voi enää valita sitä, että meneekö se pullo huulelle tai oikeastaan lääke suuhun, ja ei niinkään puhuta eri aineista, millä me päihdytämme itsemme. Mun maailmassani niin kaikki päihteet on oikeastaan ne, jotka vaikuttaa keskushermostollisesti, niin menee kaikki siihen kategoriaan, että päihderiippuvuus lähtee niin kasvamaan tai etenemään päihdyttävien aineiden kautta. Se on ihan se ja sama, että onko se vahva kipulääke. Vahva kipulääke on vain puristettu ryyppy. Ja tämä sairaus johtaa kuolemaan ennenaikaisesti, jos tätä ei hoideta. Ja se ei ole myöskään seurausta elämän kohtaloista, koska muuten meillä olisi sodan uhrit maailmalla vahvasti alkoholisoituneita. Se on oikeastaan seurausta aina tai useimmiten siitä, että me ei osata käsitellä tunteita, me lähdetään pakenemaan päihteisiin, ja niille, joilla on riippuvuuspotentiaali korkea, niin he sitten sairastuvat tähän sairauteen. Tätä sairautta ei voi hoitaa lääkkeellä, ja tähän tullaan vastaan usein. En halua arvostella hirveän voimakkaasti ainakaan meidän terveydenhuoltojärjestelmää, mutta ihan liian usein meillä on semmoinen järjestys ihmisellä, että hän saa varoituksen töissä, ja varoituksen syy on se, että hän on tullut päihtyneenä töihin, ja siinä on hoitoonohjausvelvoite työnantajalla, jonka jälkeen hän menee lääkärille. Hän sanoo, että kun vaimo lähti, niin on niin hirveän raskasta. Ja tämä on se, mitä mun omassa maailmassani myöskin tapahtui. On niin hirveän raskasta, en saa unta, olen ahdistunut, lääkäri kirjoittaa rauhoittavia, ja meillä onkin sekakäyttäjä. Olen itse ollut vakavasti päihderiippuvainen ja sekakäyttäjä. En kuitenkaan ole koskaan mieltänyt itseäni sekakäyttäjäksi, koska kaikki lääkkeeni ovat aina olleet reseptillä. Lääkkeet siis pahentavat ja syventävät riippuvuutta, se tiedetään. Ja ihminen ei voi olla ikään kuin raitis, jos hän käyttää hirveästi keskushermostoon vaikuttavia lääkkeitä. Ja meillä on Suomessa kutakuinkin 190 eri kauppanimellä olevaa lääkettä, jotka ei sovi päihteen riippuvaiselle. Yksi semmoinen lääke on ihan käsitavarakaupassa tai apteekissa ostettava Resila niminen yskänlääke, joka sisältää kodeiinia. Minä en voi semmoista lääkettä käyttää yskääni, koska kodeiini on vahva huume ja se on mulle ensimmäinen ryyppy. Ja mä en pysty siihen sitten sen enempää vaikuttaa. Ja usein mainitaan Suomessa Antavus-niminen lääke. Aikoinaan sitä laitettiin kapselina myöskin ihan ihon alle, mutta siitä luovuttiin, koska monet päihderiippuvaiset kaivoivat viinanhimoissaan ulos sen kapselin. Ja Antavus on lääke, jota tulisi käyttää tueksi, kun ihminen on raitis, kun hän tulee tilanteeseen, missä voi olla houkutuksia, mutta millään tavalla se ei ole päihdehoidollinen lääke. Olen tehnyt tätä työtä kansainvälisesti myöskin paljon ruotsalaisten kanssa, ja he kertovat, että päihdehoidollisesti he on luopunut Antavuksen käytöstä raitistamisen näkökulmasta jo vuonna 1993, eli 30 vuotta sitten.
Sitä käytetään nimenomaan, kun ihminen on käynyt päihdehoidon ja sen jälkeen tuetaan sitä raittiutta. WHO määrittelee paljonkin eri asioita, maailman terveysjärjestö ja päihderiippuvuudessa pidetään 6 kriteeriä merkittävänä siitä, että milloin niin kuin riippuvuus on edennyt. Ja tuolla maailmalla, missä olen kouluttautunut, puututaan asioihin ja aletaan hoitamaan, kun 2 näistä kriteereistä on täyttynyt. Nämä kriteerit näkyy tuossa listalla. Mä en niitä käy kaikkia niin kuin yksityiskohtaisesti läpi, mutta aina on esimerkiksi sietokyvyn nopea kasvu, eli toleranssi. Ja sitten ehkä se, mikä mun mielestä on tärkeä, joka liittyy erityisesti työnantajiin, että päihteen käyttö jatkuu huolimatta sen aiheuttamista kiistattomista haitoista. Eli kun työnantaja on puuttunut tai perhe on puuttunut tai koulu on puuttunut tai joku on puuttunut, ulkopuolinen instanssi, niin joka tapauksessa päihteen käyttö jatkuu. Meillä reagoidaan valitettavasti yleensä vasta kun 5 näistä 6 kriteeristä on täyttynyt ja silloin niin kuin aletaan miettimään vähentämistä. Tämän sairauden tunnistaminen on ihan hirveän vaikeaa. Mä pystyin itsekin kulkemaan niin kuin vuosikausia. Mulla ei ole itse asiassa koskaan puututtu työnantajan toimesta mun päihteiden käyttöön. Mä johdin organisaatiota, me tehtiin ihan järjettömän hyvää tulosta. Ja mä olin unelmajohtaja omistajille. Mä olin hyvin kiva pomo myöskin alaisille, ehkä kaikki ole sitä mieltä, mutta niille alaisille ainakin, jolle myyntiorganisaatiossa maistui päihteet. Ja se tiedetään myöskin, että tietyillä aloilla niin päihderiippuvuus on yleisempää kuin muilla. Näistä mä voin sitten halutessa tulla yrityksiin kertomaan, on aika hyväkin tilastoa olemassa tästä näin. Ehkä tältä slaidilta niin mä haluan nostaa sen, että meillä valitettavasti riippuvuuksista ei Suomessa opeteta tarpeeksi. Monelle saattaa tulla yllätyksenä, että meillä esimerkiksi yliopistotasolla ei ole olemassa päihdelääketieteen laitosta. Suomessa ollaksesi päihdelääkäri, niin silloin sä oot ollut katkolla töissä, eli hoitanut seuraamuksiin. Täällä ei opeteta juurisyistä. Norja on semmoinen paikka, jossa päihdelääketiedettä voi opiskella addiktioiden näkökulmasta, ja toki Yhdysvalloissa, missä kävin itse, me tullaan näkemään näistä tilastonumeroista, että miten se näyttäytyy, kun sairautta hoidetaan eri tavalla. Miksi alkoholisti juo? Miksi Jeppe juo? No, Jeppe juo sen takia, että siitä tulee hirveän hyvä olo. Päihderiippuvaiselle se on euforinen se olo. Puhutaan orgastisesta ensiryypystä. Kun sitten sairaus etenee, kohta mennään siihen, että miten tämä sairaus etenee, niin päihteiden käyttö aiheuttaa masennusta ja myöskin ahdistusta, johon me sitten juodaan. Ja oikeastaan, josta syystä me mennään sinne henkilöstöosasto tai organisaatiossa esimiehet reagoi siihen, että ihminen vaikuttaa vähän poissa olevalta, kysytään mikä sulla on, mä oon ahdistunut, masentunut ja sitä kautta sitten saadaan jotain masennuslääkettä, joka usein on keskushermostoon vaikuttava, jonka seurauksena päihderiippuvaisen sairaus etenee masennuslääkkeiden kautta. Eli päihderiippuvuus aiheuttaa itsessään masennusta. Omalla kohdallani olen ollut hyvin masentunut siinä teini-ikäisenä, on ymmärtänyt vasta aikuisena, olen alkanut käyttämään päihteitä, koska mä en ole osannut tunnistaa tai kohdata oikeastaan hankalia tunteita. Ja sitten mun toipumisen matkan niin kuin suurin haaste on ollut ymmärtää ylipäätänsä mitä tunteet on.
Ja tästä syystä toimivassa päihdehoidossa tulee aina keskittyä siihen raittiin elämän harjoittelun tunnetasolla. Tästä nähdään vähän evidenssiä siinä viimeisessä keississä, Tetra Pak-case, joka on Ruotsista, joka on valinnut tähän näin. Ja tosi moni päihderiippuvainen lähtee lääkitsemään omaa persoonallisuuttaan. Puhutaan tänä päivänä hirveästi ADHDsta. Omassa nuoruudessani 70-luvulla niin ei tämmöistä niin kuin käytetty, mutta epäilisin, että tänä päivänä saisin diagnoosin siitä hyvin helpolla. Olen joutunut opettelemaan uusia rauhoittumiskeinoja. Miten sitten niin riippuvuus syntyy, niin sairaudesta voisi käyttää käsitettä dopamiinihäiriö. Meillä, jolla on korkea riippuvuuspotentiaali, niin meillä ikään kuin meidän reseptorit, kun ne saavat annoksen palkintoa, niin ne vaativat heti lisää palkintoa. Noin arvioidaan, tämmöistä mitään niin kuin suoraa tietoa tästä ei ole, mutta noin 10-15%, olen nähnyt myöskin lukuja 5-10% suomalaisilla niin kuin olisi alttius sairastua tähän näin. Se tiedetään, että sairaus on voimakkaasti perinnöllinen. Oma isäukkoni on raitistunut tavalla, jolla 98% suomalaisista raitistuu haudassa. Siihen on ironinen sana, sitä kutsutaan hiekkahoidoksi. Mä olen hirveän onnekas, mä kuulun siihen 2%, jotka on raitistunut elossa. Ei nämä luvut muuallakaan maailmassa ole mitään hirmuisen hyviä, mutta Yhdysvalloissa esimerkiksi niin raitistuneiden määrä on kuitenkin 5-kertainen. Alkoholismi sairautena on hyvin perinnöllinen, perintötekijät kattaa noin puolet siitä. Sen täytyy olla perimässä, eli sillä pitää olla alttius ja sillä pitää altiustua. Kukaan ei tule päihderiippuvaiseksi ilman, että hän käyttää päihteitä. Kuitenkin yhteiskunnissa, kuten Saudi-Arabia, missä ei juoda alkoholia, on valtava päihdeongelma, koska siellä käytetään niin paljon lääkkeitä. Eli sillä päihteellä ei oikeastaan ole väliä. Ja sairaus on myöskin krooninen, olen saanut elää noin 8 vuotta raitista elämää. En pysty siis juomaan yhtään lainkaan ensimmäistäkään annosta, mulla on hyvin vakava päihderiippuvuus. Ja jos mä nyt lähtisin tästä istumalta ryppäämään, niin mun juominen jatkuisi täsmälleen samalla tavalla kuin siihen, mihin se viimeksi jäi. Mulla on paljon kohtalotovereita. Suomessa meitä löytyy muutama 100 000, jotka saisi diagnoosin alkoholismi. Mä tunnen monta ihmistä, jotka ovat raitistuneet ajaksi, olleet ehkä joitain kuukausia tai vuoden tai 2 raittiina, jotka on sitten päättänyt lähteä kokeilemaan kohtuukäyttöä, ja se on päättynyt sillä tavalla, että he on haudassa. Kohtuun käytön mahdollisuus, kun sairaus on edennyt tiettyyn pisteeseen, on mahdottomuus. Sairauden diagnostinen määritelmä on, että hallinta heikkenee aloituksen, määrän, keston ja lopetuksen suhteen, ja lopuksi se menetetään kokonaan, jolloin on aivan absurdia, että keskustellaan siitä työterveydenhuollon kanssa, että paljon sä juot, kun Jeppe ei voi juoda yhtään. Ja toisekseen Jeppe valehtelee aina siitä, mitä hän juo, ja hän keksii aina syyn sille juomiselle. Mutta tosiaan, niin tuon saman sanan voisi, niin alkoholismin sijaan voisi vaihtaa sanan diabetes. Mä käytän sitä usein luennoilla. Se on perinnöllinen, se on etenevä, se on krooninen ja hoitamattomana se on tappava. Yksi kansansairauksistamme myös. No sitten tämmöinen kysymys tästä, että mikä erottaa narkomaanin ja alkoholistin. Se on ainoastaan päihteen laillisuus. Eli sillä ei ole merkitystä, mitä me siihen järjestelmään, että laitetaanko me hihaan piikki vai vedetäänkö me 30-vuotiaista konjakkia. Se vaikuttaa meidän keskushermostoon, meidän dopamiinireseptoreihin käytännössä aika samalla lailla. Sitten eri riippuvuuksia voidaan hoitaa eri tavalla, kylläkin.
mutta siihen sairauteen johtaa ainoastaan se, että on päihdyttävää ainetta, ja jokaiselle tulee sitten niin kuin oma ikään kuin mielihyvä tiettyyn lääkkeisiin. Omalla kohdallani se oli alkoholi ja rauhoittavat lääkkeet. Toinen tämmöinen kysymys, mitä voidaan esittää, että miten saadaan laittomia huumeita. Miten Kristeille olisi saanut niin kuin laittomia huumeita, tai miten mä olisin voinut diilata niitä. Se on silloin, kun resepti siirtyy taskusta toiseen. Eli mulla on ollut itselläni laillisia huumeita aina. Mulla on pahoja selkäongelmia ollut nuoruudesta lähtien mun kilpaurheiluajoista, joihin on tarjottu voimakkaita kipulääkkeitä. Tänä päivänä mä en niitä pysty käyttämään. Mun selkä ei ole koskaan ollut näin hyvässä kunnossa, koska mä vesijuoksen, mä harrastan pilatesta, mä käyn venytystunneilla. Mutta mulle oli hirveän palkitsevaa esimerkiksi se, että kun se selkä meni niin pahaksi, että Octagonin kaverit tuli kotiin ja piikitti suoraan morfiinia IV:nä. Se on täysin laillista, se oli täysin euforista. Ja josta multa lähti sitten jossain vaiheessa ryyppiputki taas päälle. Addiktio ohjaa ihmisen käyttäytymistä. Siitä tulee hyvin keskeinen osa elämänhallintaa. Ja mä ajattelin käydä läpi riippuvuuden varhaisia merkkejä, keskivaiheen merkkejä ja puhutaan kroonisen tai myöhäisen vaiheen merkeistä. Yhdysvalloissa tämä on jaettu vähän vieläkin pitemmälle. Puhutaan harmful drinking, hazardous drinking ja addictional drinking. Ja addictional drinking on vielä jaettu 3 osioon, mild, moderate ja severe. Ja mä lukeudun siihen severe-kategoriaan. Itse mulla eteni sairaus niin pitkälle. Varhaiset merkit, että sietokyky kasvaa hyvin nopeasti. Kun esimerkiksi firman juhlissa tai jo teinivuosina on joku, joka juo toiset pöydän alle, tai työpaikoilla puhutaan siitä, että jumakauta sillä on kova viinapää, niin se on aika vahva merkki siitä, että siellä on korkea riippuvuuspotentiaali. Alkaa tulee salajuominen. Käydään naukuilla esimerkiksi niin kuin jonkun tilaisuuden jälkeen vielä. Kaadetaan kotona lasi viiniä, vaikka ollaan juotu useampi lasi viiniä, kun muut menee nukkumaan. Yksin juominen. Toinen tämmöinen työnantajia kiinnostava elementti, mitä ruotsalaiset huomasivat tutkimuksissaan, on, että etätyö lisääntyy loppuviikosta. Kuinka usein mä kuulenkaan siitä, että kun Jeppe ei pääse maanantaina töihin, silloin kankkunen, niin sitten reagoidaan. Mutta alkoholismin tai päihderiippuvuuden varhaisessa vaiheessa tulee juomisen aikaistaminen. Tämä oli se diagnostinen kriteeri. Hallinta heikkenee aloituksen, määrän, keston ja lopetuksen suhteen. Ja se menee myöskin siitä järjestyksessä. Me päihderiippuvaiset ollaan kuin pikkulapsia. Esimerkkinä on, että sanotaan, että on pikkujoulujuhlat ja joku tulee sinne päissään. Lähdetään jo keskellä päivää lounaalle ja vedetään, niin kuin siellä on semmoinen joku remmi, joka aina tulee vähän hönössä sinne juhliin. Niin siinä on selkeä merkki riippuvuuden kehittymisestä esimerkiksi. Meillä Suomessa on tämmöisiä kivoja termejä kuin etkot, pikkuperjantai, pikkulauantai, otetaan pienet niin kuin neuvoantavat. Nämä on kaikki selityksiä ja selitteitä päihderiippuvaisella oikeuttaa itsellensä juomisen aikaistaminen. Varhaisessa vaiheessa nähdään myöskin toistuvasti niin kuin voimakas päihtyminen. Eli jos ollaan siellä yrityksen tilaisuuksessa ihan hirveässä kännissä aina, niin silloin ollaan varhaisen vaiheen alkoholismissa, ei myöhäisen vaiheen. Tulee paljon näitä toimintakykyisiä muistinmenetyksiä. Omalla kohdallani niin mua on epäilty dementikoksi, kun mä oon käynyt ihan normaalia keskustelua. Ei mun silloinen puoliso ole tiennyt mun olevan niin humalassa, että mä en muista mitään. Ja mä kyselen seuraavana aamuna samat asiat. Ehdotettiin jopa, että mun pitää mennä 30-vuotiaana dementiatesteihin. Tuon kiirehtimisen mä käsittelin jo ja tosiaan aina kun on joku syy juoda, se on aina veruke, eli kun aletaan selitellä juomisen syitä, niin ollaan jo kehittyvän addiktion puolella. Juon
iloon, suruun, ketutukseen, riemuun, lapsen ripille pääsyn johdosta, 10., 11., 12. hääpäivä, HIFK voitti Jokerit tai Jokerit voitti HIFKin, niin tämmöiset syiden keksimät on verukkeita, jolla me oikeutetaan se juominen. Ja se, mikä näkyy varhaisessa vaiheessa myöskin työpaikoilla, on puuskittainen työnteko. Alkoholistilla, myöskin minulla, oli aina ihan jumalaton kiire töissä, koska se päihteiden käyttö rajoittuu aika lailla siitä perjantai- ja sunnuntai väliseen yöhön. Ja mä oon väsynyt viikonlopun jälkeen, ei mulla mitään putkia ollut, mä en olisi voinut tehdä semmoista työuraa, mitä mä oon tehnyt. Mutta sitten pikkuhiljaa se väsymys alkaa siirtyä sinne maanantain ja tiistain puolelle, jolloin niin ne työmäärät tehdään sitten tiistai-iltapäivästä, tämä on nyt ihan vain karrikoiden, keskiviikko on todella aktiivinen työpäivä, torstai myöskin, koska torstaina on rahoituspuolella niin sanottu kalleilta, pikku lauantai, eli mennään bilettämään. Mä perustelin itselleni sitä, että mä voin olla perjantaina krapulassa töissä, niin silloin mun ei tarvitse, mä voin viettää aikaa perheen kanssa laadukkaasti, että se krapula ikään kuin kulutetaan työpäivän aikana. Mutta puuskittainen työnteko kuuluu aina riippuvuuden kehitykseen. Muita elementtejä on suunnittelu ja juomattomuus vaatii myöskin suunnittelua. Ja sitten mä tuun tuossa kohta käymään läpi tämän niin kuiva humala oireyhtymä, koska se on hirveän oleellinen osa tätä asiaa. Salailu, valehtelu ja manipulointi. Mä oon keksinyt vaikka minkälaisia syitä mun perheelle. Mä aloin järjestää mun töitä niin, että mä tein etätöitä, mä matkustaessa, mulla oli hirveän vapaat kädet toimarina käyttää päihteitä niin kuin matkoille. Mä saan aina työni tehtyä ja kuinka usein me kuullaankaan, ja mediassakin niin kun joku lasahtaa, joku tunnettu henkilö siitä, että sillä on päihdeongelma, niin kaikki rientää heti sanomaan, mutta se hoitaa työnsä hyvin. Minä olen aina juonut muutaman parin, tänä päivänä mä nauratan sillä tavalla, että muutaman päivän, muutaman litran ja näin päin pois. Sitten kun mennään keskivaiheeseen, niin alkaa keinottelut lisääntyä ja talousvaikeudet näkymään. Työpaikalla se voi olla esimerkiksi ennakkopalkan pyytäminen ja myöskin työnantajalle saattaa olla tämmöisiä niin kuin todella kummallisia saamattomuuksia työn suorittamisessa ja sitten välillä tulee niin kuin aivan hirveitä puuskia tehdä töitä. Työkaverit alkaa kehityskeskustelussa valittaa eristäytymisestä tai ilkeydestä ja se on aina niin kuin arka puheenaihe. Tässä vaiheessa on varhaisessa vaiheessa ja keskivaiheessa annetaan jo perheelle vähentämis- ja lopettamislupauksia, jotka ei pidä. Mä olen antanut ensimmäisen lopettamislupauksen vuonna 1998 kirjallisena. Ja suunnittelut määrät yleistyy aina. Ongelma näkyy tässä vaiheessa perheessä, ei vielä työpaikoilla sen kummemmin, kun siihen ei osata niin kuin puuttua. Ja ehkä tähän väliin niin ulkomailla nimenomaan puututaan huomattavasti varhaisemmin johtuen siitä, että nämä niin kuin mittaristot sille on rakennettu esimerkiksi kehityskeskustelun kautta saadusta palautteesta. Kroonisen eli viimeisen vaiheen merkit, jota seuraa väistämätön kuolema, on että silloin työpaikalla tämä näkyy jo, siirretään helpompiin tehtäviin. Maantieteellinen pako tarkoittaa sitä, että muutetaan paikkakunnalta toiselle, siellä alkaa naapurit tietää, lastensuojelu saattaa olla hyvinkin usein jo mukana ja perheen ulkopuoliset puuttuu käytökseen. Tämä on se vaihe, kun viimeistään työnantaja puuttuu ja sieltä tulee se varoitus. Ja tosiaan niin kuin rattijuopumukset on aika yleisiä tässä vaiheessa. On arvioitu, että Jeppe ajaa 6800 kilometriä ennen kuin ensimmäinen ratti
kosahtaa. Se on aika paljon. Sen mä tiedän niin kuin päihdehoidon puolelta, että tässä vaiheessa, kun tämä ongelma on jo ilmeinen, se näkyy ulkopuolella, sitä ei edes perhe pysty peittelemään, ja perhe on todella voimakas suojelija. Siellä on vahva häpeä, kaikkia niin kuin leimaa häpeä tämän sairauden ympärillä, niin naiset on keskimäärin 50 tietämillä, ja miesten keski-ikä, kun ne tulee tämmöiseen päihdehoitoon, toipumiskeskeiseen päihdehoitoon, niin on 41-vuotiaita. Mä olen itse ollut 41-vuotias, kun mä olen mennyt päihdehoitoon. Ja siihen maailman aikaan, kun sai vielä hinnoitella työterveysvakuutuksia sukupuoliperusteisesti, niin miesten sairauskuluvakuutuksien hinta ohitti naisten hinnan 41-vuotiaana. Et se näkyy semmoisessakin matematiikassa. No miten me näyttäydytään sitten niin kuin kansainvälisessä mittakaavassa, niin tämä on nyt tulee aika hurjia lukuja. Mä oon laittanut onko hyvinvointivaltio illuusio, mä mietin sitä otsikkoa, että pitäisikö siihen sanoa, että hyvinvointivaltio vai Baltian maa, koska me ollaan, meidän niin kuin luvut näyttäytyy aika lailla samanlaisilta kuin Baltian maissa tai maita kuten Valko-Venäjä tai Luoteis-Venäjä meidän niin kuin päihdehaittojen osalta. Otetaan ensin naiset. Tämä PYL on tämmöinen Potential Years of Life Lost, kansainvälinen mittaristo, oikeastaan ainoa, millä voidaan verrata, kuinka paljon oltaisiin voitu säästää elinvuosia sillä, että saadaan niin kuin ennaltaehkäistettävissä töissä. Ja mä en käy noita lukuja sen kummallisemmin läpi. Te tulette saamaan myöskin tämän tallenteen tästä, jossa voitte katsoa näitä lukuja tarkemmin. Tätä työryhmää on johtanut, tämä on globaali työryhmä, ja tämä NDPHS on lyhenne, jonka työryhmän niin kuin puheenjohtaja oli suomalainen professori. Ja tässä me nähdään, että alkoholiliitännäiset syyt ennenaikaisiin kuolemaan on Suomen ja Norjan välillä yli 5-kertaiset. Tai oikeastaan aika lailla, 5,5-kertaiset. Norja oli se maa, ei tietysti suoraa kausaliteettia varmasti ole, missä opetetaan myöskin addiktioista ja riippuvuudesta terveydenhuollossa, mutta kyllä sillä täytyy olla vaikutus. 5-kertainen kuolinmäärä. Kuuntelijat tai katselijat on ehkä nähnyt uutisointia myöskin, että Suomi on numero 1 Euroopassa alle 25-vuotiaan huumekuolemissa. Se on tosi surullinen tilasto. Sitten mennään miesten kohdalle. Tämä on hirveän synkkä. Tietysti muistakin sydän- ja verisuonisairaudet. Että oikeastaan yksi kategoria, missä me ollaan hopeasialla, mutta kultaa tulee kaikessa. Ja jos me verrataan taas siihen Norjaan, niin meillä kuollaan 5,5-kertaisesti alkoholismiin, tai ei alkoholismiin, vaan alkoholin liitännäisiin syihin. Ja mä voisin väittää itse, että aika paljon itsemurhista esimerkiksi johtuu päihdeongelmista, eikä millään tavalla niin kuin sydän-verisuonisairaudet tai pahanlaatuiset sairaudet ei ole myöskään, ne on hyvin usein liitännäisiä päihdeongelmiin. Ja sitten tämä on ikävakioitu. Tässä on tosiaan niin kuin mukana myöskin Liettua, Latvia, Puola ja Luoteis-Venäjä. Me ollaan melkein 6-kertaisesti ylitetään Norja, me ylitetään 4,5-kertaisesti Ruotsi. Ja nämä on meidän verrokkimaita. Meillä on samanlainen verokanta, samanlainen aikalainen demografia ja että ongelma on niin kuin hyvin selkeä. Ja tämä maksaa yhteiskunnalle ihan hirveästi. Ja nyt mä otin vielä yhden slaidin mukaan tähän. Mä löysin International Labour Organization ILOn tilaston heinäkuulta. Ja tässä on ei-kuolemaan johtaneet työtapaturmat on meillä ja norjalaisilla verrattuna noin 100-kertaiset.
Tämä on aivan mielipuolinen tämä luku. Ja mun kysymys tavallaan on, tai hypoteesi on se, että kun alkoholistin rinnalla uupuu hirveän moni muu henkilö, mun perhe on ollut aivan rättiväsynyt. Jos se on tehty jotain työtä, missä pitää niin vaatii tarkkuutta jonkun laitteen operointia, niin se on ollut hirveän vaikeaa. Niin voiko tämä olla siihen yksi peruste? Kuolinluvut meillä on aika lailla niin kuin samalla tasolla tässä verrokkimaissa, mutta kyllä tuo näyttää todella rumalta tuo luku, ja tämä on ihan suoraa rahaa organisaatioille, tuon luvun pienentäminen. No niin, työpaikka on salailun tärkein kulissi, ehdottomasti, näin se toimi mullakin. Tämä on ruotsalaisten tuottama data ja tutkimus. Kun ihminen irtisanotaan, niin 7 vuotta ennen niin läheiset näkevät ongelman arjessa hyvin jo selkeänä. Jos se on vuosi 0. Vuosi 3 niin näkee läheiset työkaverit. Vuotta 5 niin työkaverit kertoo esimiehelle, 2 vuotta ne kattelee sitä, peittelee. Ja siinä vaiheessa lähdetään, kun esimiehelle kerrotaan, mennään työterveyteen, ollaan noin vuodessa 6, ja siinä vaiheessa aletaan tekemään korjaavia toimenpiteitä, että miten saataisiin kohtuukäyttäjäksi Jeppe. Ja tarjotaan niitä rauhoittavia lääkkeitä, koska tässä vaiheessa usein se puoliso on jo lähtenyt. On semmoinen ruma sanonta, että eka lähtee akka, sitten lähtee työ ja sitten lähtee henki. Mä onneksi säästyin elossa, mutta töistä en ole saanut potkuja päihteen käytön takia. Mulla oli itselläni yksi exitti, mutta olisin aivan varmuudella saanut, enkä ollut työkykyinen enää lopussa. Miten maailmalla hoidetaan riippuvuusongelmaa, niin siellä ymmärretään, että addiktio on ihan oma tieteen alansa. Se ei ole lääketiedettä, vaan se on riippuvuustiedettä. Ja siihen on kouluttautuneita riippuvuusasiantuntijoita, jotka otetaan mukaan tähän nelikantaan. Usein heillä on oma kokemus myöskin itse. Ja nimenomaan he antavat oman arvionsa. He kouluttavat organisaatioita tunnistamaan, miten Jeppe käyttäytyy. Se on hyvin semmoisia detaljiomaisia asioita, joita siellä näkyy. Ja tähän suosittelen todella voimakkaasti. Suomesta löytyy riippuvuusasiantuntijoita, jotka ymmärtää sairauskäsitteen, ja itse mukaan luettuna lukeudun niihin ja käyn paljon yrityksissä luennoimassa näistä asioista, teen valmennus- ja päihdeohjelmia. Hyvä esimerkki tästä esimerkiksi, mikä näkyy siellä, mä lupasin sanoa muutama sana kuivahumala tämmöisestä syndroomasta, niin ihminen, kuivahumala ja raivoraittius on täysin eri asioita kuin että ihminen on toipunut sober. Juomaton ihminen on hirveän impulsiivinen, aggressiivinen. Hän osoittaa juomattomuuttaan tietyllä tavalla. Tipaton tammikuu on fantastinen esimerkki siitä, että on annettu jotain lupauksia. Todistetaan itselleen, että mulla ei ole ongelma. Ongelma on muut. Vaimo, lapset, stressaava työ on ne yleisimmät syyt, minkä takia Jeppe sanoo juovansa, vaikka hän juo sen takia, hän on riippuvainen. Tuossa on tämmöinen Hesarin artikkeli, jonka mun yleisökirjoitus triggeröi kirjoittamaan, että tipattoman tammikuun niin on helmikuun helvetti. Sokka aukeaa helmikuussa kuukauden juomattomuuden jälkeen. Ja tämä on ihan kansainvälinen termi, kuiva humala, dry drunkenness, ja se tiedetään, että se on silloin, kun Jeppe on juomaton jotain muuta ihmistä varten, hän on sietämätön. Ja tämä on hirveän sietämätöntä myöskin työkaverille, koska tämä myrkyttää ilmapiiriä työpaikalla. Ja tämä puuskittaiset työjaksot, joku laiminlyöti, puuskittaiset työjaksot, viinaa nöyrä, ja ihmisen käyttäytyminen on mieletön, arvomaailma kieroutuu, koska sieltä tulee ne manipulaatiot, pitää saada sitä päihdettä, ja tosiaan kaikesta tulee aika tämmöistä juomakeskeistä. Mitä me sitten voidaan tehdä? Me voidaan auttaa.
Kulmakivet yrityksen päihdeohjelmassa on se, että toimintamalli täytyy saattaa tietysti kaikkien tietoon ja esimiehiä pitää jatkuvasti kouluttaa. Ja sitten niin kuin, mä suosittelen vahvasti riippuvuusasiantuntijan mukaanottoa, on se sitten päihdehoitolaitos, koska siellä on riippuvuusasiantuntijoita, on se tämän kaltaisia toimijoita kuin itse tai oma organisaatio, niin ottakaa se 4. dimensio mukaan sinne näiden ohjelmien tekoon. Ja sitten tehdään kattava suunnittelu myöskin, niin kuin, että miten niitä työntekijöitä tuetaan päihdeohjelmassa pitkäjänteisesti. Tämä on investointi, joka kannattaa todella hyvin. Ja mä näytän kohta ne slaidit siitä. Se, mitä mä olen itse tehnyt tosi paljon, tuossa on yksi slaidi siitä, että on väliintuloja, niin esimiehenä teidän ei tarvitse tietää, että ootteko te oikeassa vai väärässä. Epäily riittää. Silloin tulee käynnistää, että jos on epäily siitä, siellä on useita semmoisia kovenantteja, jotka täyttyy, red flagit nousee, siitä, että niin kuin epäily on jolloin lähdetään niin kuin nostamaan kissa pöydälle, otetaan mukaan, jos esimies ei halua käydä sitä vaikeaa keskustelua. Mä olen ollut lukuisissa keskusteluissa mukana, missä lähestytään, niin kuin, että ihminen voi huonosti, että on näitä tapahtumia, nyt me haluttaisiin selvittää sille, onko sulle riippuvuus muodostunut. Ja sitten se pitää suostutella siitä, ketään ei voi pakottaa päihdehoitoon, mutta työnantajalla on direktio-oikeus, niin suostuttelu voidaan myöskin pitää varoituksena, kun siellä on selkeät niin kuin epäilyt ja on todisteita asioista. Ja niin tuossa oli vielä tuosta aikaisemmasta semmoinen, että hoitoon niin kuin että raitistuuko ihminen, jos se pakotetaan vai meneekö se oman motivaation kautta, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Tämä oli myöskin 70 vuoden tilasto Yhdysvalloilta täältä Betty Ford klinikalla, niin oli, että se on ihan sama, tullaanko käsiraudoissa päihdehoitoon vai tullaanko niin kuin itse että raitistuuko ihminen. Aina kannattaa siis ohjata ihminen avun piiriin. Ja kannattaa ottaa siihen väliintuloon riippuvuusasiantuntija mukaan ja siihen kannattaa valmistautua huolella. Se ei ole, puhutaan kuitenkin aika arkaluontoisista asioista ja pitää muistaa aina, että riippuvuus ei ole koskaan kenenkään syy. Ja tätä sairautta voi hoitaa. Mä oon siitä elävä esimerkki. Meitä löytyy kymmeniä, satoja tuhansia, jotka on raittiina. Ja siellä niin kuin väliintulossa, ja tämä on semmoinen mielellään, koska meillä on hirmuinen määrä yrityksiä tässä webinaarissa läsnä, niin mistä mielellään tullaan juttelemaan organisaatiomme kanssa teille, että miten tämmöinen keskustelu käydään ja miten on niin kuin päättäväinen ote ja miten asetetaan rajoja ja miten saadaan se jeppe menemään hoitoon. Ja tässä on niin kuin vähän evidenssiä siitä, mitä tässä on parin vuoden aikana tehty. Tammikuussa 2023 niin tehtiin tutkimus viime vuodesta, niin 98% suosittelisi tätä toimintoa kollegoille tai ystävälle, ja 78% sai jeppensä työntekijänsä avun piiriin. Ne on aika kovia lukuja, kun käytetään ammattilaista. Se säästää ihan hirveästi rahaa. Ohjauksia oli 2022 oli 180 kappaletta tänä vuonna niitä on ollut 160 kappaletta, että kokemusta on kyllä tästä todella paljon. Ja tämä on vain ne vuodet, joita näitä on seurattu. Tähän liittyy niin kuin paljon useamman vuoden tilastointia. Ja mitä sitten ihan lopuksi tämä case Tetra Pak, minkä mä lupasin, koska tämä on mun mielestä ihan huikea, että mitä ongelma maksaa ja mitä ongelma tuottaa. Lundin tehdas, Tetra Pakin tehdas, noin 4000 työntekijää, ja he tutkivat asiaa 1995–2011, eli 16 vuoden ajan. He lähetti 182 henkilöä päihdehoitoon, niin sanottuun Minnesota-malliseen hoitoon, eli toipumiskeskiseen, jonka tavoite on ainoastaan raitistuminen. Koska tiedetään se,
ja tässäkin puhun jo siitä, että kun ihminen on sairastunut tähän sairauteen, niin kohtuukäytön mahdollisuus on poissuljettu. Tuossa kerrotaan, miten se hoito toimii. Se toimii samalla tavalla Suomessa myöskin. Vajaan kuukauden hoitolaitoksella jatko, jonka jälkeen intensiivinen avohoito 11 kuukautta, mutta työntekijä pystyy tekemään töitä oikein hyvin sen aikana. Ja läheiset osallistuu myöskin tähän hoitoon, myöskin työnantajat. Hoitokustannus on Suomessa vähän halvempi kuin tuo. Tässä niin kuin heidän keskimääräinen työntekijän palkkakulut sivukuluineen 52 000 €. Täytyy muistaa, että tämä on 10 vuotta sitten tehty, eli tuo summa on tietysti korkeampi tänä päivänä. Ja Ruotsissa on arvioitu, että 10% työikäisistä ylittää riskikulutuksen rajan. Ja laskennallinen menetys, mitä Tetra Pak laskoi tälle yhdelle tehtaalle, oli 5,1 miljoonaa € vuodessa menetettynä työtehona. Koska tuottavuuden aleneminen pystytään laskemaan tämmöisen Stanfordin mallin mukaan, että jos ihminen juo 56 annosta viikossa, se ylittyy todella nopeasti, tuon kun jakaa 700 päiväannos, mutta sitten kun se jaetaan sinne, että se menee sinne viikonloppuun, niin koska useimmiten se päihteen käyttö tapahtuu viikonloppuisin, niin ei se tarvitse olla kuin 4-5 pisseä ja kunnon tumut viikonloppuna, niin ollaan jo tuossa. Niin Stanfordin mallissa laskettiin, että 25% alentuu työtehokkuus ja he pääsivät semmoiseen lukuun, että tämän laskelman mukaan laskennallinen EBITDA niin näiden 15 vuoden aikana, mitä tämä yksi tehdas, tosin aika iso tehdas, niin on säästänyt viivan alle on 17,3 miljoonaa € tämänhetkisellä valuuttakurssilla. Hoito itsessään maksaa takaisin 7,5 kuukaudessa. Ja tämän 15 vuoden seurantajakson aikana 182 ihmistä, ainoastaan 5 ihmistä ei kyennyt sitoutumaan tähän hoito-ohjelmaan. Ja hoito-ohjelma, sitoutuminen siihen, eli 97% tuli täysraittiiksi siinä työssäoloaikana, joka tietysti kiinnostaa työnantajaa. Ja hoito-ohjelmaan sitoutuminen ruotsalaisten näkökulmasta, tämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoinen anekdootti, ja miten meillä eroaa itse asiassa esimerkiksi lainsäädäntö Suomessa. Niin Ruotsissa hoitoon sitoutuminen tarkoittaa sitä, että sä käyt näissä ryhmissä ja oot mukana niihin, sitoudut hoito-ohjelmaan. Jos sä retkahdat sun päihdehoidon jälkeen, päihdehoidon jälkeen niin sä et saa potkuja. Mutta jos sä et sitoudu siihen hoito-ohjelmaan, eli jos sä et ole niissä ryhmissä käy, niin silloin sä saat potkut. Eli siellä nimenomaan ymmärretään, miten tätä sairautta hoidetaan. Me nähtiin luvuissa myöskin, miten tämä näyttäytyy kansantaloudellisesti. Me nähdään tässä keissi, että miten tämä näkyy niin kuin yhden yrityksen kohdalla, jossa on tehty erittäin syvä tutkimus. Tulokset on aivan loistavia. Työnantajan lähettämänä päihdehoitoon tulokset ovat merkittävästi parempia kuitenkin kuin se, että siellä naukuttava akka tai ukko sanoo, että lopettaisit ja menisit tai mä otan susta eron, koska työnantajalla on se direktio-oikeus ja mahdollisuus kuitenkin lopettaa se mahdollistaminen. Tämä on todella kantavaa mä kiitän siitä. Olen Christer Schultz, mä olen riippuvuusasiantuntija. Ja tässä meni tasan tunti. Edelleen kerran vielä pahoittelut siitä, että oltiin pahasti myöhässä. Sain tiivistettyä sen verran tätä, että ehdittiin lopettaa ajoissa. Nyt meillä on semmoinen 15 minuuttia aikaa kysymyksille ja vastauksille. Ja kirjoittakaa niitä sinne, se vaatii YouTubeen loggautumiseen, jotta te voitte kirjoittaa niitä. Niin mä mielellään vastaan että mulla on tässä tiimi ympärillä, joka lausuu ääneen kysymyksen ja mä voin toistaa myöskin sen ja sitten mä pyrin vastaamaan siihen.
Joo. Yksi kysymys, oikeastaan mä otan sen joka tapauksella esiin, nyt se näytti tullenkin tonne noin, tuli eläkeriskistä. Suomessahan on niin, että mä en ole juristi, mutta ymmärrykseni mukaan niin viimeinen työnantaja on velvollinen niin kuin kattamaan ton työkyvyttömyysriskin, jos on suuremmasta työnantajasta kyse, niin mä joskus juttelin Ilmarisen yhden johtajan kanssa ja sanoi, että niin kuin nämä aiheuttaa semmoisen niin 400 000–500 000 euron kustannuksen päihderiippuvuuden hoitamattomuus Jepen kohdalle ja työeläkeyhtiö hän kerää niitä eläkevaroja, että välillisesti tai suoraan tämä tulee kuitenkin työnantajan maksettavaksi. Ja tässä vielä semmoinenkin niin kuin elementti on, että koska se on viimeinen työnantaja, joka sen maksaa, ja mä olen itsekin saanut allekirjoittaa niitä työkyvyttömyys-shekkejä niin sanotusti, jotka sieltä tulee, niin sanotaan nyt, että Jepelle annetaan potkut tänään vuonna 2023, hän tulee työkyvyttömäksi 2 vuoden kuluttua, niin työnantaja, ja hän ei ole työllistynyt missään muualla, niin se työkyvyttömyysriski tulee kannettavaksi sen viimeisen työnantajan taholta, jolloin sillä työnantajalla, jos sanotaan, että se päihdehoito on semmoisen 7–8 000 euron luokkaa investointina, niin työnantajan näkökulmasta se on erittäin pieni summa maksettavaksi. Toinen on se, että ruotsalaiset esimerkiksi tutki sitä, että paljonko maksaa keskiverto, eli sen 41-vuotiaan tehdastyöläisen, joka oli pääosin mies, niin uudelleen kouluttaminen siihen työtehoon, että hän palaa takaisin niin kuin tavallaan yhtä tehokkaasta, uusi henkilö, ei se tämän palaa, vaan uusi henkilö, niin he laskivat sille noin 250 000 euron hintalapun. Sitten on työpaikkoja, joissa niin kuin on korvaamattomia ihmisiä. Et sanotaan esimerkiksi puolustusvoimat. Niin jos eversti joudutaan niin kuin potkimaan pihalle päihderiippuvuuden takia, niin sieltä saadaan uusi eversti, niin se ei tapahdu niin kuin päivässä tai 2. Ja sitten tässä on niin kuin ihan hirveä työturvallisuusriski onnettomuuksien kannalta, mutta myöskin sen kannalta, että yrityssalaisuuksia tai valtion salaisuuksia puhutaan kännipäissään ympäriinsä. Ja tämähän on ihan hyvin vanha keino niin kuin vakoilun kohdalla, että jos tiedetään jonkun olevan viinaan menevän, niin juotetaan känni ja kysellään. Oliko meillä muita kysymyksiä siellä? Kysymyksiä voi myöskin laittaa niin kuin sähköpostilla tuonne info@apualkoholismiin.fi ja www.apualkoholismiin.fi sivustolla on erittäin kattavasti kuvailtu myöskin näitä aiheita, mitä nämä kuivahumalaoireyhtymät tarkoittaa, mitkä on työnantajan velvoitteet, mitä voi tehdä. Nyt tuli kysymys siitä, että miten ulkomailla tehdään väliintulo. Mä kerron lyhyesti sitten, ennen kuin meillä aika loppuu, niin Ruotsin malli on semmoinen, missä riippuvuusasiantuntija työnantaja on tehnyt yhteistyösopimuksia joko riippuvuusasiantuntijan tai päihdehoitolaitoksen kanssa, joka jatkuvalla syötöllä kouluttaa uutta henkilöstöä. Ja kun siellä herää epäily, red flagit on lyhyitä poissaoloja, nimenomaan loppuviikosta on palautekeskusteluista tulee palautetta työkavereita, niin otetaan puheeksiotto riippuvuusasiantuntija paikalle, joka haastattelee, sitten otetaan biometriset tunnisteet, esimerkiksi tämmöinen pillin puhaltaminen suuhun on aivan turhaa mun mielestä, koska alkoholisti on vasta siellä myöhäisessä vaiheessa kännissä töissä. Mutta siellä otetaan kokonaiskulutus tämmöisen PET-testin kautta, jossa nähdään, että mikä tämä annosmäärä on. Ja jos ihminen juo yli 56 annosta tai yli 50 annosta viikossa, niin silloin ollaan ongelmien äärellä ihan selkeästi.
Ja sen jälkeen annetaan työntekijälle mahdollisuus valita. Työnantaja maksaa avun, eli hoidon. Työnantaja sitoutuu kouluttaa siinä aikana, kun Jeppe on hoidossa. Kollegat kerrotaan, että nyt meillä on niin kuin ystävä, joka tarvitsee apua. Hänet otetaan hirveän tervetulleesti porukan kanssa vastaan. Asioista keskustellaan hyvin lempeästi. Työnantaja itse asiassa osallistuu siihen päihdehoitoon myöskin. He käyvät keskustelun HR ja päihdehoitossa oleva Jeppe siinä aikana. Jenkkien malli on toisenlainen. Jenkeissä on olemassa tämmöinen, jos kuvailtaisiin niin kuin neutraali järjestö, jonne työntekijät voi ilmoittaa, että mulla on kollega, jolla on ongelma. Järjestö ottaa yhteyttä työnantajaan ja sanoo, että teillä on hei Joe siellä, Joella on päihderiippuvuus, Joe tarvitsee apua. Ja kun työnantajalla on vakuutusyhtiö, koska vakuutus siellä maksaa aina tämän vakuutusyhtiön siunaus tälle näin, Joe saa suojan, häntä ei potkita pihalle, vaan hänet ohjataan hoitoon. Ja vakuutusyhtiö maksaa hoidon, ja Yhdysvalloissa käytännössä tai valtaosa annetusta päihdehoidosta on tämmöistä Minnesota-mallista hoitoa, jossa pyritään täysraittiuteen, koska siellä ollaan hirveän tuloksellisia. Siellä on yksityinen raha, joka maksaa, se vaatii tuloksia. Ihan samalla tavalla kuin työnantajan niin tulee vaatia tuloksia. Tämä on hirveän kannattava investointi. Nyt oli yksi kysymys vielä. Joo, täällä on Juha ja yksi kysymys Minnalta tai kaksi. Mikä on tuurijuoppouden mekanismi, siis miten se eroaa muusta alkoholismista, ja jatkokysymys, miksi jotkut päätyvät rappioalkoholisteiksi eli niin sanotuksi puliveivareiksi kadulle? Kiitos Minna, erinomainen kysymys. Kysyttiin sitä, että mikä on käytännössä ihan tuurijuoppoutta ja minkä takia jotkut päätyvät rappioalkoholisteiksi tai puliveivareiksi. Ja meillähän oli tämä meidän Spurgu-gatekin tässä taannoin kun koulut alkoi. Jos mä aloitan siihen, että on niin monta päihderiippuvaista ja päihderiippuvuutta kuin on päihderiippuvaistakin, suurin osa juo pitkän aikaa pelkästään viikonloppuisin. On pitkiä jaksoja, jolloin ollaan juomattomia. Mulla oli vuotta ennen kuin mä oon mennyt päihdehoitoon, tai mut ikään kuin pakotettiin päihdehoitoon, niin mä olin 5,5 kuukautta juomatta, koska mulle syntyi silloin lapsi ja mä pystyin osoittamaan, että mulla oli sisäinen motivaatio myöskin. Mutta jokainen juomaton jakso päättyi jonkunnäköiseen katastrofiin omalla kohdalla, kun sairaus eteni. Puhutaan tämmöisestä Jellinekin kaaviosta, että sairaus etenee aina tietyn kaavan mukaan. Myöskin toipuminen tapahtuu Jellinekin kaavion mukaisesti, kun tämä on koko perheen sairaus ja koko yhteisön sairaus, niin sinne rappioalkoholismin puolelle tippuu arviolta noin 5%. Ja siihen löytyy yksi hyvin yksinkertainen syy. Se on se, että me muut kuollaan ennen sitä. Yleisimmät kuolinsyyt on tapaturmaisia. Tullaan just kohti liukasta kautta vuodesta, jolloin kompastutaan pikkujoulusta kännissä, lyödään pää. Fataalien päätraumojen ja päihderiippuvuuden yhteyttä on tutkittu Oulun yliopistossa. Mun mielestä, tästä on jo 10 vuotta aikaa, kun mä sen tutkimuksen luin, mutta se oli jotakuinkin niin kuin 70-80% oli yhteys, niin kuin, että oltiin kännissä. Ja se johtuu siitä, että kun promillet alkaa nousea sinne 2-2,5 tasolle, mitä ei tapahdu ei-päihderiippuvaisella, niin Jeppe on kuitenkin toimintakykyinen, mutta refleksit hidastuu. Ja kun me kompastutaan, niin me ei heitä saada käsiä suojaksi eteen. Ja kun me kaadutaan joko turvalle tai selälleen ja lyödään takaraivo. Ja se johtuu nimenomaan sitä niin kuin promilleen määrästä. Toinen ehkä oikein hyvä kysymys siitä, että otettiin tämä rappioalkoholisti esille, niin rappioalkoholisti on henkilö, joka on jo tämmöisen toipumisen ulkopuolella. Siellä on tapahtunut lopullisia muutoksia.
siellä voidaan ja totta kai ansaitsee inhimillisen laadukkaan elämän, mutta se on silloin, kun tarvitaan tukiasumista, apua niin kuin ruoanlaitossa. Usein ollaan alkoholidementian jo puolella, ei ole ymmärrystä asioista ja hyvin pienet määrät alkoholia päihdyttää jo. Et ollaan ikään kuin jo vähän titityy-osastolla. Sinne valutaan, jos ei kuolla ennen sitä. Mutta tosiaan niin kuin, suurin osa, arviolta noin 70-75% alkoholisteista on työelämässä. Ja koska alkoholismi on tunne-elämän sairaus, niin mun oma käsitykseni on alkoholisteista on semmoinen, että on kyse hyvin niin kuin ahkerasta, kiltistä, suorituskeskeisestä henkilöstä. Urheilussa se näkyy on semmoisia, jotka on julkisuudessa puhuttu päihderiippuvuudesta. Janne Ahonen, Matti Nykänen, Mika Myllylä, huippu-urheilijoita. Ja mulle kerrottiin tämmöinen tilasto, että maailman 10 parhaasta triatlonistista niin 7 olisi entisiä päihderiippuvaisia. Eli tämä palkitsemismekanismi myöskin ohjaa meitä suorittamaan hirveän voimakkaasti. Tästä syystä me yleensä ollaan hirveän pidettyä työntekijöitä ja yleensä työnantaja myöskin katsoo silmien läpi aika paljon, koska se performanssi on niin loistava, se suorite on hyvä ja kuitenkin sitten kun se luisu tapahtuu, niin se on hirveän yhtäkkinen. Ja ehkä tähän ihan loppuun niin voisin kertoa niin kuin omasta tarinastani sen verran, että mä pysyin työkykyisenä ihan äärettömän pitkään, vaikka mulla mitattiin jo 15 vuotta ennen päihdehoitoon tuloa, niin mulla on mitattu yli 4 promillen humala, 4,5 promillen humala. Ja silloin mä oon oikeastaan vasta mun työaura on lähtenyt. Mun kehoni on suurin mahdollistaja. Oikeastaan se, mitä ymmärretään päihdehoidossa tänä päivänä, että se on merkityksetöntä paljonko on juotu. Kaikki kyselyt terveydenhuollossa, että paljonko sä juot, joo, sillä voi olla vaikutusta siihen, että millainen vointi meillä on elimellisesti, koska alkoholi totta kai tuhoaa sisuskaluja. Mutta kun tämä sairaus etenee, niin me juodaan aina kun on mahdollista, niin paljon kuin on mahdollista. Määrillä ei ole väliä, vaan se, että miksi me juodaan ja miten me juodaan. Ja sitten me lähdetään siihen niin kuin puuttumaan, tai päihdehoito lähtee puuttumaan siihen, että ensin raitistetaan, annetaan ymmärrys ihmiselle sairaudesta, hoidetaan toipumiskeskeisesti. Suomesta löytyy muutama tämmöinen Minnesota-hoitolaitos. Maailmalla se on kaikkein käytetyin päihdehoitomuoto. Sen jälkeen lähdetään tukemaan, kun se päihdehoito on käyty, niin tukemaan päihdehoitolaitoksen toimesta niin kuin pitkäjänteisesti, mutta myöskin työnantaja lähtee tukemaan ja tämä kannattaa tosi hyvin yrityksille. Mä kiitän teitä. Yksi kysymys on vielä. Joo, tässä Juha taas yksi lyhyt kysymys tuli tuolta mailin kautta ja lyhyt vastaus minuutissa. Miten läheinen voi hoitaa itseään? Läheinen voi hoitaa itseänsä, ja oli sitten niin kuin työnantajasta tai puolisosta kyse, niin läheisen mä suosittelen, löytyy paljon materiaalia netistä ja tutustumasta, voi mennä myöskin niin kuin riippuvuusasiantuntija tai tämmöisen niin kuin läheisriippuvuusjaksoille, siinäkin autetaan tänä päivänä paljon. Läheinen voi auttaa itseänsä opettelemalla ensinkin tästä sairaudesta, mikä tämä on, ja sen jälkeen harjoittelemalla siinä, että miten asetetaan rajoja sille, mitä mä hyväksyn. Tätä mä teen ammatillisesti, mulla on oma vastaanotto, olen tehnyt jo useita vuosia. Mä en valmenna alkoholisteja, mä valmennan läheisiä tai yrityksiä siihen, miten asettaa rajat sille, miten käyttäytyä ja toimia. Ja sen seurauksena, toi näkyy tuolla niin kuin tuon kyselyn tulokset, 78% saa avun piiriin jeppensä ja 98% oli tyytyväisiä. Mä oon hirveän kiitollinen siitä työstä, että mä saan tehdä tätä ja auttaa ihmisiä.
Kiitos. Lopuksi mä kiitän mun tiimiä, Juha Voutilaista ja Hugo Vileniusta. Meillä on tämmöinen nuori opiskelija ja mahtavasta työstä, että me saatiin tämä tekniikka. YouTube vähän kenkkuili tuossa alussa. Teknologialle ei voi mitään, joskus tämä tekee tämän. Tämä lähetetään tallenteena teille kaikille, jotka olette tuon sähköpostiosoitteenne antanut, niin te voitte palata noihin slaideihin. Minä kiitän ja kumarran ja toivotan teille oikein hyvää keskiviikon jatkoa.